No vittu, enpä oo ennen ollut kuplalla autopesussa. Tuleepahan sekin kokeiltua nyt. Sikäli hauskaa, että tässä on rättikatto. Katsotaan, miten tulee vesi sisään. Nyt on jännää. Mitenhän tässä käy? Onko tämmösiä pesukoneisia mitotettu tämmönen auto ollenkaan? Tämän muotoinen. Kohta kuuluu kolinaa jostain. Mistä kuuluu kolinaa? Vielä ei tuu mitään sisään. Että ainakaan. Mitä tämä näis kirkkaa? Joo. Hyvä. Tulee puhas kuppi taas. Kestä aikaa mä rupeen käymään. Tää on käyttöauto, niin käyttöauto pitää käyttää aina autopesussa. Kohta rupee säämiskä pyörimään. Sitten pitää ottaa täältä rätistä kiinni. Tää ei tuu vesi sisään. Tässä. Voit ottaa kuin apin. Näin. Hyvä. Kattokaa, kun tulee vettä sisään siellä. Tuolla on huono tiiviste. Tuolla. Mällit housuilla. Hyvän tuoksuisia nää pesuhuoneet. Mihinkään muuhun autoon ei oo tullutkaan hajut sisälle kuin tänne. Jaha. Tulee jalalle. Saatana. Kenkä on aivan märkä. Sieltä se tuppaa sitä vettä sisään tuolta noin. Mä oon pieni luirattu. Tällainen vaan, että vasen sukka kasvaa. Oikea on vielä täysin kuiva. No niin, sehän meni hyvin. Kattoluukku ei vuonna, mutta sukka on märkä. Sit saadaan vähän lamellia tähän pyörimään. Tuolta tuli vettä äsken sisään. Tiiviste palskaa siinä. Pienillä vaurioilla tässä varmaan mennään. Katsotaan, loppuun saadaan tää on. Noin, me ei pysy vaikuttaa hyvä. Kyllä me selvitään tässä. Noniin, nyt ollaan kuivausvaiheessa. Tähän on mennyt ihan kivasti. Tarkistetaan vauriot tuossa ulkosalla kohta. Noniin, sitten käynnistetään.